mua vaan vituttaa tavallaan semmoinen huviajelu, mitä täällä Suomen maassa ja ympäri maailmaa harrastetaan helvetin paljon. Et siinä on tavallaan siinä on semmoinen luonnonsuojelullinen näkökanta taustalla kuitenkin. Jos se nyt sitten joku koki, että siinä on jotain poliittistakin taustaa olevina, siis semmoinen leikkipoliittista, semmoista hauskaa juttua, niin sen voi kokea silläkin tapaa. En mä hirveästi halua selitellä sen biisin taustoja muilta osin, mutta kyllä se mulla lähti enemmän siitä tosiaan, että semmoiset saatanan finninaamaiset pojanklopit, jotka niinku kaahaa tuolla mielipuolen lailla ja törmäilee ihmisiin, viattomiin ihmisiin tavallaan. Harrastustoiminta täytyy olla tässäkin maassa, niin jos se harrastustoiminta on tota tasoa, niin siitä on, siihen on, sitä on pakko kommentoida jotenkin. Ja mun tapa kommentoida on tehnyt nyt lauluja tällä hetkellä.